Olen Tanja Tarvainen Iksenvaaran koulusta Joensuusta ja nyt osallistun tähän Skype-tapahtumaan. Olen käynyt siinä terveyspajassa, mitä me kokeiltiin kaverin kanssa ja me kuvattiin sitä. Ja tämä on kiva tapahtuma ja vielä on nyt toista vuotta käymässä täällä. Ja, minun koko luokka tuli ja meillä on silleen, että vitos- ja kutosluokkalaiset on samassa. Eli meillä on niin pieni koulu. Ja minä olen nähnyt mun entisiäkin luokkalaisia täällä ja tää on kivaa täällä olla. Ja oliko siellä pajassa mitään niinku, osaatko kertoa siitä enempää? Mitä siellä tapahtuu? Kävittekö siellä itse niin sitten? No ensiksi näytti, että veden tislauksesta ja että miten se niinku, miten ne ihme toimii. Sitten me kokeiltiin, että millä niinku, että saako sillä ruiskulla vai putkilolla vai niinku teelusikalla eniten niinku, sen lääkemäärän. Ja sitten se oli se, että se ruiskulla sai eniten sitä lääkettä. Ja sitten me kokeiltiin, että mitä tapahtuu, kun laittaa sellaisen antibioottitabletin niin suuhun, että miten se mahassa sitten rupeaa niin silleen sulamaan. Ja sitten me osallistuin tietokilpailuun, jossa oli 10 kysymystä. Ja siinä oli kaikkea kysymyksiä, että miten antibiootti, että kuinka monta kertaa päivässä saa vaikka 4 tunnin välein ottaa. 5 seconds. Nyt voit sanoa vaan, että kiitos. Kiitos.